kansasi, Herramme, olemme. Nyrymme ja rukoilemme sua. Parannusta teemme, käännymme. Kasvojasi etsimme, huudamme. Sateet lähetään, huudata henkesi. Tuli langet kohtaansas paranna, huoda ylleni. Sateet kansas paranna, vuoda ylleni. Kansasi, Herramme, olemme. Nöyrymme ja rukoilemme sua. Parannuksen teemme, käännymme. Kasvojasi etsimme, huudamme. Sateet lähetään.
sinä näet tämän haavoittuneen kansan. Paranna Suomen kansan. Isä, meillä ei mitään muuta toivoa. Me tarvitsemme ihmeen. Me tarvitsemme sun yliluonnollisen asioihin puuttumisen. Kukaan ihminen ei tätä solmua selvitä. Isä! Uskoa, että sateet on tulossa. Halleluja! Rossonono koroshelele halale. Rossokolo halanane sentoroshi hale. Ja sataa jo. Rossokolo halane kerashini hilo. Laske henkesi meidän yllemme. Anna tuulesi täällä puhaltaa. Laske henkesi. Isä, sä tainoa, tahdon enemmän sinua, siksi tässä on. Tahdon sinusta joutua, sinun virtasi opa. Skin.
sä olet ainoa. Tahdon enemmän sinua, siksi tässä on. Tahdon sinusta Tu era la cola da scibere. Taron sinus tai opua. Isä sä olet ainoa. Taron enemmän sinua. Siksi tässä on. Tahdon sinusta juopua, sinun virtasi opottaa. Jeesus, tässä on. Aloitetaan vielä kerran. Sinusta juopua, täytä Jeesus. Isä, sä olet ainoa. Tahdon enemmän sinua, siksi tässä on. Tahdon sinusta Pyhän Hengen virta, se tekee kaiken, mitä sä tarvitset. Se parantaa sinun sielusi. Se antaa sulle uuden voiman. Se parantaa sun sairautesi. Se antaa sun synnit anteeksi. Se antaa sulle tulta sun sydämeen. Uuden innon, uuden rakkauden Herran puoleen. Se tulee voimaksi sun arkipäivään. Se antaa yliluonnollisen rauhan sun sydämeen. Sun sydän saa olla rauhassa ja levossa, vaikka ympärillä olisi mitä. Saat rakkauden Jumalan sanaa kohtaan. Ja saat juurtua yhä syvemmälle ja saat olla yhä enemmän hedelmää kantaa.
Ja sun lehti ei lakastu. Ja sä menestyt kaikessa, mitä sä teet. Se virta, se elämän vesi virtaa sinussa. Jos sä et ole täyttynyt pyhällä hengellä koskaan, niin nyt avaa sydän Herralle vaan. Ota vastaan pyhän hengen kaste. Ota vastaan pyhän hengen täyteys. Ja jos siitä on kauan, kun Herra on sut täyttänyt, niin tänään sä tarvit uutta. Tahdon sinusta juopua. Isä, sä olet ainoa. Tahdon enemmän sinua. Siksi tässä on. Tahdon sinusta juopua. Sinun virtasi hopolta. Jeesus, tässä on. Lähde ihmeellinen elämän. Pelastuksen hinnalla haavojen saan tuntea vapauden. Lähde ihmeellinen elämään. Hinnalla haavojen saan tuntea vapauden. Sua sieluni kaipaa kuivassa maassa janoa. Elämän lähde sun rakkautesi mut virvoittaa. Armosi on parempi elämä, käteni nostan puoles ja nimesi kunnioitan. Sinua etsin varhain, armosi on parempi elämä, käteni nostan puoles ja nimesi We'll be right back.
odotetaan Herraa. Kuuntele vaan Herraa, odota Herraa. Nyt unohda kaikki suoritukset. Unohda kaikki ansiosi. Hallelujah. Hallelujah.
Kiitos, Pyhä Henki, että sä oot täällä meidän kanssa tänään. Jeesus, kiitos, että tämän kevään viimeisessä Paasitornin illassa niin sä kohtaat meitä, Herra. Kiitos, että sulla on jokaiselle tänään asiaa tässä hetkessä. Isä, kiitos, että sun jotenkin sellainen ylivuotava rakkaus on tässä paikassa. Jeesus, ota meidät kaikki syliin. Anna meidän tuntee sun läheiset. Anna meidän tuntee sun rakkaus. Anna meidän tuntee sun voiman. Avaa meidän silmät. Avaa meidän sydämemme vastaanottaan sun hyvyyttä, sun rakkautta. Kaikkea sitä, mitä Jeesus taivaassa on varattu meitä varten. Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Kuinka moni teistä oli pääsiäisenä Tampereella? Aika moni teistä oli. Mun täytyy sanoa, että mä en varmaan koskaan nähnyt niin iloisen näköisiä ihmisiä lähtevän sijäisenä. Sieltä omaa vaimoaan. Olin Jumala, Pyhä Henki kosketti niin paljon, että Pekka joutui kanto hommiin. Miltä se tuntui? No kyllä se oli ihana, siis se jotenkin, että musta tuntui, että sokerit oli pohjalla vielä siinä tapahtumassa. Ja sitten vielä ihan, kun kaikki oli ohi, niin tiimiä sitten, niin kuin, joka ihanaa, että siellä kerrankin mukana, niin Jumala kohtasi niin voimakkaasti, että mä tosiaan kannoin hänet autoon ja sitten seuraavana päivänä hän oli pöllykässä. Joo, se oli aivan mahtavaa, että Jumala kohtasi siellä sen tapahtuman jälkeen niin vastuunkantaja. Siellä pitkin poikin oli ihmiset iloitsija, riemuitsija ja nauroja. Ja se oli semmoista aitoa. Yksi semmoinen vielä kertomus. Heti ensimmäisessä illassa siinä perjantaina, niin Jumala kohtasi semmoista nuorta tyttöä, joka ei ollut koskaan ollut hengellisissä tilaisuuksissa. Jumala paransi hänen kätensä ja hän tuli sinne eteen todistaa ja sitten hän sanoi, että ei hän ole koskaan ollut tämmöisillä festareilla. Että kyllä hän on monenlaisissa festareilla kesälläkin käynyt, mutta että tämmöisessä saa olla, missä parantuu. Ja se kieli, mitä hän käytti, hän oli niin yllättynyt. Sitten hänen isänsä oli siinä vieressä, niin hän sanoi, että voisiko Jeesus auttaa tätä minun isääkin? Hänelläkin on paljon ongelmia, isä oli jo sillä lailla. Mutta näin Jumala toimii, näin Jumala auttaa. Ja täällä Helsingissäkin tapahtuu paljon. Ja nyt mä pyydän, että Hannu tulee kertoa, mitä miesten illassa tapahtui viime viikolla. Jumala kohtasi Hannua. Missäs Hannu on? Sieltä takaa tulee. Tervetuloa tänne. Täällä Helsingissä tapahtuu käenkujalla paljon, ja jos et sä tiedä, mitä hyvää sä voit kokea täällä, niin tuolla kirjapöydällä on esitteitä siitä, mitä siellä käenkuja 1B, se on, tapahtuu joka viikko. Ja nyt Hannu kertoo siitä, mitä miesten illassa tapahtui keskiviikkona. Ole hyvä. Shalom. Mun nimi on Hannu Natre. Itse asiassa mä olen uskonnonopettaja. Opetan Espoossa kahdessa koulussa ja tämä tapahtui koulussa. Olin eräs 9. luokan uskontunti menossa ja me sitten väännettiin poikien kanssa kättä sillä tunnilla ja tunnin loppuosassa. Ja sitten erässä kädenvääntötilanteessa mulla oikeassa kädessä naksahti ja sen jälkeen oli todella vaikeata tehdä tiettyä kääntöliikettä, esimerkiksi avata ovia. Ja sitten mä menin yhteen lauantai-iltaan Nokia-missionin ja siellä menin rukoiltavaksi Martti Immosen luokse ja hän rukoili tämän käden puolesta ja pian sen jälkeen se parani ihan terveeksi. Ja sitten koulussa pian sen jälkeen tämän saman luokan, joka oli ollut todistamassa tätä kädenvääntötilannetta, niin mä sitten näille oppilaille kerron, että tämän käden puolesta rukoiltiin ja Jumala paransi minun käteni ihan terveeksi. Että Jumala on hyvä ja auttaa kaikki, jotka häntä sydämestään avuksi huutavat. Siunausta, aamen. Aamen, kiitos tästä. Niin kuin Markku tuossa kertoi, niin meillä oli jo perjantaina niin vastuunkantajien palaveri. Ja se tuntui aivan mahtavalta, kun mä ajoin sinne iltaan. Musta tuntui, että mahtaako kukaan olla näin pitkän
viikon ja työpäivän, mitä se pääsiäinen oli, niin mahtaako siellä olla vastuunkantaja, ja kun mentiin, niin se oli aivan se ruokala täynnä ihmisiä, että joo, nyt aloitetaan seuraavaa tapahtumaa valmistelemaan. Meillä on tuolla kirjapöydällä tämmöisiä ohjelmalappusia, eli sä voit ottaa niitä ja kutsua ystäviä sinne Pirkkahallin Helatorstain tapahtumaan. Siellä on Claudio Freitson, joka on ollut täällä Helsingissä puhumassa näkykonferenssissa muutaman kerran, niin hän on siellä julistamassa Jumalan sanaa. Ne muutamat tilaisuudet, ne on ihan ilmaisia, esimerkiksi keskiviikkoon iltana alkaen kello 19. Steven Kouri Israelista, palestiinalainen pastori, joka oli uutena vuotena, on siellä. Pekka johtaa ylistystä, Markku on siellä, ja sitten paljon hyvää tapahtuu silloin torstaina. Heti aamulla alkaa 9:00, siellä ylistetään, palotaan. Jumala on monenlaisia kanavia, avioliittokanava, sitten tämä talouskanava, missä on Ylisen Halpahallin johtaja puhumassa, miten taltutamme laman. Hannu Takkula vetää sitä kanavaa myös, ja monenlaista kanavaa. Steven Kouri opettaa tempauksesta. Tuossa pääsiäistapahtumassa mä koin itse vahvasti semmoisen, kun me laulettiin tätä laulua, mitä me tänäänkin laulettiin, että morsian ja henki sanoo, tule Herra Jeesus. Ja se tuli yhtäkkiä, Jumalan läsnäolo tuli niin elävästi ja semmoisena todellisena siihen. Ja jotenkin mä aloin niin kuin sieluni silmissä näkeen, että yksi päivä me lauletaan tätä laulua kenties täällä, kenties joka Tampereella tilaisuudessa, tulee Herra Jeesus, ja yhtäkkiä se muuttuu todellisuudeksi, ja Jeesus tulee. Me ollaan niissä päivissä, ja me saadaan tehdä työtä ja evankelioida, ja tämä tapahtuma on yksi semmoinen, mihin sun on helppo kutsua ystäviäsi. Tulkaa yhdessä Helatorstaina Pirkkahalliin. Tässä on myös Claudion kirjaa, Pyhä Henki janoan sinua, on itse tätä tällä hetkellä lukemassa uudestaan. Se kertoo siitä, kuinka pastori, joka tuntui, että hän epäonnistuu kaikessa, oli muutama ihminen seurakunnassa, ja hän tässä kirjassa kertoo siitä, että kuinka usein hän oli yksin seurakunnassa. Se on karu paikka, jos joutuu yksin olemaan seurakunnan tilaisuudessa. Tänäänkin meitä on paljon ja se yhteys on mahtavaa. Mutta sitten hän alkoi janota Pyhän Hengen voimaa, ja Jumala on käyttänyt Claudio. Meillä on ollut Markun kanssa etuoikeus käydä hänen seurakunnassaan ja nähdä se, mitä Pyhä Henki voi tehdä. Pekan uutta levyä on tuolla saatavana. Ostakaa sitä tänään. Tänään sitä vielä riittää. 2000 painettu ja kohta ne on lopussa. Pääsiäisenä meni jo paljon. Rautainen juttu on tarkoitettu nuorille ja lapsille. Lotta-Sofia Kosonen, joka on Tampereella meidän lapsityön vetäjä, on tehnyt tämän. Tämä on kirja ja tämmöinen CD. Ja mä kuuntelin tätä autossa yksi päivä sitten, ja mä haluan kyllä itkeä sen takia, että jotenkin niin puhdasta ja semmoista hyvää opetusta näissä on ihan aikuisillekin. Voitte sitä sieltä, ja Taivas on auki, tätä ylistyslevyä, mikä viimeksi jäi, ettei ollut mukana, niin tänään sitä on tässä saatavana. Ja tämä pääsiäisen kaikki tilaisuudet on tuolla DVD:nä ja CD:nä saatavana. Ennen kaikkea mä haluan sitä sunnuntain kello 17 tilaisuutta, missä on profetian sanaa Suomelle, Mark Dupontin sana. Hän sanoi, että hänen isänsä oli hävittäjä, lentäjä, joka opetti pitkin Euroopassa eri maan hävittäjälentäjiä lentämään. Ja hän sanoi, että hänen isänsä sanoi, että on yksi kansa, jonka teki häneen vaikutuksen, ja se oli suomalaiset lentäjät, jotka oli rohkeita. Ne vaan meni ja teki sen, mitä heille sanottiin. Ja hän siitä lähti viemään, että Jumala on suunnitelma tälle kansalle lopun ajassa myös hengellisesti. Kuunnelkaa se kotonanne. Ja myöskin Nokia-mission lehteen on tuolla saatavana.
nyt me kerätään kolehti Jumalan valtakunnan työhön. David Wilkersonin luokse tuli joku Wall Streetin mies muutama aika sitten, ja hän sanoi, että se auttaa minua, kun mä näen, että hei te uskovaiset, olette samassa veneessä tässä lama-ajassa. Me ollaan samassa veneessä. Niin David Wilkerson sanoi, että ei. Sä et ole vielä ymmärtänyt asiaa. Raamattu puhuu pelastuksen arkista. Ja hän alkoi puhua siitä, että Jumalalla on suunniteltuna pelastus tässä lopun ajassakin niille, jotka uskoo Jeesukseen. Ja me ollaan Nokia missiossa tehty sellainen päätös, että me ei haluta jotenkin nyt himmailla, vaan me halutaan julistaa täysillä evankeliumia. Me ollaan nyt tämä huhti-toukokuun aikana, me panostetaan evankeliointiin enemmän kuin koskaan. Meillä on lähetystyössä, niin kuin Markku kertoo, ollaan sinne Albaniaan 3. seurakuntaa perustamassa. Ja Israelissa meidän kontaktihenkilöt tuli sieltä justiin, ja me ollaan saatu jakaa ruoka-annoksia siellä tämän vuoden aikana enemmän kuin minä muuna vuonna. Ja Intiaan on lähdössä Maarit, lääkärimme, sinne meidän lasten kotiin Orissaan muutaman päivän päästä. Ja me halutaan hoitaa nämä lapset kuntoon. Siellä on pahat infektiot menossa, ja me ollaan myös siihen kerätty varoja. Ja täällä Suomessa meillä on tulossa sen Breakford-tapahtuman lisäksi, niin meillä on Rovaniemellä tämmöinen Breakford, ja myös Tallinnaan me mennään sen porukan kanssa, ja myös muualla Suomessa kierretään. Ja rukoilkaa näiden meidän tapahtumien puolesta, mitä meillä on, ja kiitos kun olette mukana myös taloudellisesti. Nyt ylistetään, ja sen jälkeen tulee Markku julistaa Jumalan sana. Juoksen eteenpäin ja voitan palkinnon, kaikkeni antaen vain sulle enää. Ei mikään estää voi sun suunnitelmaasi, minua vahvista, saat kaikkeni. Suurin sä oot, voittamaton, suurempi maailma. Sulle elän, ei mikään estää pois sun suunnitelmasi, minua vahvista, oot kaikkeni, suurin sä oot, voittamaton, suurempi maailma. Sulle elän, ei mikään estää pois suunnitelmasi, sinua vahvistan, saat kaikkeni, suurin sä oot, voittamaton, suurempi maailma. Hei, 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 hei
uskossa kun seison, Jeesus mua vahvistaa. Hetkeksi, ja jos mä saan pyytää Pekkaa siihen tuntumaan tähän näin. Että sellaista. Pyhä Henki on täällä väkevästi läsnä. Mä uskon, että hän haluaa antaa meille uudenlaista voitelua ja läsnäoloa. Ja yksi taho, jota hän on erityisesti tänä päivänä koskettanut, on tämä veli tässä näin, joka teille jo puhuu. Te voitte tehdä havainnon, että Pyhä Henki koskettaa häntä ja aivan samalla tavalla. Hän haluaa koskettaa teitä. Hän haluaa tulla ja koskettaa teitä, tulla lähelle. Täyttää hengellä, täyttää voimallaan, tulla niin todelliseksi, että se mikä on vanhaa ja syntiä ja pahaa, niin se räjäytetään pois. Ja hänen lämpönsä, läheisyytensä, hajunsa, makunsa, hän tulee niin todelliseksi, että sä voit tehdä tällaisia havaintoja. Ja Englannissa puhutaan tämmöisestä hienosta kielestä kuin impartation, niin kuin jotenkin saa olla osallinen. Me saatiin pääsiäisenä olla osallisia. Jukka sai olla osallinen, Pekka sai olla osallinen. Me monet, jotka oltiin siellä, saatiin olla osallisia. Ja nyt me välitämme sitä osallisuutta. Tänne näin. Ja tänä iltana. Tänä iltana sä saat ottaa vastaan sitä. Sä kuulit jo, mitä Jukka puhui. Jätä entinen. Ota vastaan. Nyt. Pyydän, että te kaikki nousitte vielä seisomaan. Ja mä pyydän, että me voitaisiin niin kuin sanoa se, että morsian ja henki sanoo tuli. Ja kun me sanotaan, lauletaan sitä, niin hän tulee. Mulla oli semmoinen kokemus. Saas nähdä, mitä tästä illasta tulee. Vi ska hoppas att det går bra det här kvällen, eller hur?
seisoin tossa, niin mä niin kuin, mä en tiedä, onko mä ennen kokenut, mutta mä koin semmoista, että niin kuin tää, ikään kuin tää lattia olisi vähän liikkunut. Semmoinen, niin kuin tää, että Jumala saartaa sut edestä ja takaa, eikä vaan, että tässä seison mikä tämä ei ole tämä kulttuuritalo, vaan paasitorni, tämä on työväen talon lattialla, tämä ei horju ja heilu. Me katsottiin, miten vahvat pylväät täällä on, todettiin tuossa kahvilla, mutta tänään, halleluja, sun omat perustukset voi järkkyä niin, että Kristuskallio tulee. Hallelujaa! Ja kun lauletaan tätä, että morsia ja henki sanoo, niin ajattelin, että sä oot morsia. Niin kuin tää veli tässä on nyt edustaa morsianta Jeesuksen nimessä. Taa! Morsian ja henki sano, tule. Herra, tule Jeesus, morsian ja henki sano, tule Herra, tule Jeesus, morsian ja henki sano. Hän halajaa tulla, täyttää sinut hyvyydelläsi, täyttää sinut. Lasten kuningas.
suuri Herra taivaan uskollinen ja vanhurskaan, kuningasten kuningas, Jeesus kaikki valtias, suuri Herra taivaan. Istumme alas. Ja tämä on, en halua sanoa, mutta en tarkoita tätä, mitä sanon nyt. En tarkoita tätä, mitä sanon, että joskus on turhauttavaa, kun miettii jotain, että tai kysyy Herralta, että mitäs tänä iltana, ja sitten kun on jotain mielessä, sitten tässä vaiheessa joutuu hylkäämään sen. Mutta minä en tarkoita tätä, mitä minä sanon. Koska on ihana saada jotain uutta ja tuoretta, niin uskon, niin kuin siinä hetkessä. Mä en nyt kysy, ja kuinka moni teistä, miksi, tietenkin mä en näe teitä, ei silmälasilla, eikä, nyt näkee, mä en nyt kysy, että kuinka moni teistä puhuu kielillä, mutta, niin en kysy. Tästä ei nyt kyllä, ei oikein etene tämä ajatuksen kulku. Mutta Jumala antaa tällaisia armolahjoja ihmisille. Ja armolahjat ovat tärkeitä, koska niissä on kysymys armosta, eli siitä ansaitsemattomasta rakkaudesta, jota Jumala välittää meille. Siitä on monta vuotta, kun mä olin, voi voi, siitä on monta vuotta, kun mä olin Åbo Akademissa Turussa, meillä oli semmoinen julkinen väittely, niin kuin, mä en toki muista, mistä me väiteltiin, mutta jostakin, ja siellä oli näitä Åbo Akademin professoreita, ja sitten mä olin niin kuin sillä toisella puolella, ja ne oli sillä toisella puolella. Ja siellä oli mies, joka, teologi, joka oli tutkinut kielillä puhumista, mutta hänellä oli sellainen tiedemiehen näkökulma siihen, ja kun häneltä sitten kysyttiin jotain, että onko Jumala todellinen tai jotenkin niin kuin hänen elämässään. Mä olin sinne vieressä, niin mä niin kuin näin, kuinka hän kamppaili, kuinka se, usko ja tieto ja sydämen kokemus, kuinka ne niin kuin taisteli keskenään. Ja mä näin, kuinka hän niin kuin ihan se koko olemus vähän niin kuin sellainen pelästyi ja tärisi. Ja kyllä se hän sitten sen tieteellisen puolen valitsi. Mutta onko meillä näin? Mua erityisesti huvittaa se, tiedättekö mikä kielellä puhumisen latinankielinen nimi on? Glossolalia. Mä jotenkin ajattelen, että siinä glossolaliassa niin kuin jotenkin
kuvastuu se absurdius, mikä tässä uskossa on. Että miten voi pitää järkevänä semmoista ihmistä, joka puhuu ja vähän niin kuin kuulostaa sian saksalta. Ei tiedä, mitä tapahtui. Miltä näyttää se, kun meidän hieno Jukka pastorimme tuossa makaa lattialla. Mistä on kyse? Mutta toiset pilkkasivat heitä ja sanoivat, he ovat täynnä makeata viiniä. Niin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa, kohotti äänensä ja puhui heille. Miehet, juutalaiset ja kaikki Jerusalemissa asuvat, olkoon tämä teille tiettävä. Ja ottakaa minun sanani korviinne. Eivät nämä ole juovuksissa, niin kuin te luulette, sillä nyt on vasta kolmas hetki päivästä. Vaan tämä on se, mitä on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva, kuunnelkaa, viimeisinä päivinä, että Jumala on vuodattava henkensä kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, ja nuorukaisenne näkyy ja näkevät, ja vanhuksenne unia uneksuvat. Ja myös palvelijan ja palvelijattarin päälle, niin ne päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä. Verta, tulta ja savupatsaita ja niin edelleen. Tuossa on sellainen juttu, että kun tuossa, että tässä hienossa 38 käännöksessä on tuossa pieni niin kuin ongelma, koska Pietari sanoo tuossa, että ja miehet juutalaiset kaikki Jerusalemissa asuvat, olkoon tämä teille tiettäväksi ja ottakaa tämä korviinne ja niin edelleen. Sitten jakeessa 16, tämä on siis toinen, apostolien tekojen toinen luku, vaan tämä on se, siitä pitäisi kääntää, että tämä on sitä. Ja tässä kohdassa pitää minun sanomani, että tämä on nyt sitä. Jumala tulee vuodattamaan henkensä. Ja tuo, mitä Jukka sanoi meille, tulee olemaan myös niin totta. Hän tahtoo halajaa niitä, jotka täydellä sydämellä antautuvat hänen puoleensa. Siellä vastuunkantajan kokouksessa yksi meidän vastuunkantajista kertoi, että kun hän siellä oli pääsiäisenä, niin hän täyttyi niin hengellä, että kun hän meni kotiin, niin hänen piti mennä ympäri naapureita ja kertoa Jeesuksesta. Silloin kun minä Kokkolassa seurakuntakeskuksessa täytyin hengellä, sain kielellä puhumisen lahjan, niin mä siitä paikasta pomppasin pystyyn ja lähdin kadulle evankelioimaan. Sitä tekee henki. Vaikka joskus ne hänen niin kuin manifestaationsa saattaa tuntua oudoilta, mutta niiden takana ja niissä puhuu se, että Jumalan isän rakkaus on tullut lähelle. Ja että me saadaan luovuttaa elämämme. Saadaan antaa kontrolli hänelle. Ja hän saa tehdä omallaan mitä tykkää. Mutta me Raamatusta jo tiedetään mitä hän tykkää. Hän tykkää, että me kerrotaan kaikille kansalle, että hän elää. Ja että hänen voimansa ja hänen läsnäolonsa on koko ajan. Minkälaisia seurakunnan kokoukset voivat olla? Yksi esimerkki siitä on se, mitä tuossa helluntaina
tapahtui, mutta se sama voi tapahtua nyt. Se sama voi tapahtua tänä iltana, kun me rukoillaan sun puolesta. Sä voit täyttyä hengellä, sä voit nähdä ilmestyksiä, sä voit nähdä näkyjä. Sulle voidaan nähdä näkyjä, sulle voidaan nähdä ilmestyksiä ja haa, Jumala muuttaa. Ja mä jotenkin uskon, että mä saan kertoa niistä havainnoista, mikä meillä on yhdestä meidän uudesta seurakuntalaisesta. Hän on kotoisin Afganistanista. Ja hänen nimensä pääsiäiseen asti on ollut Muhammed. Pääsiäisyönä heti 12 jälkeen mä kastoin Muhammedin meidän isossa hienossa kastealtaassa siellä missiossa. Ja kun Muhammed tuli ylös kastealtaasta, niin mä kysyin, että mikä sun nimes nyt on. Ja hän sanoi, että minä olen Edwin. Kun Jumala pyhän henkensä kautta koskettaa, niin kuin Jukka sanoi, meidän identiteettimme muuttuu. Ja meidän omistussuhteemme muuttuu. Siihen asti me ollaan oltu ikään kuin itsemme omia. Mutta kun me saadaan olla pyhän hengen niin, että hän asuu meidän sisimmässämme, niin hän on Kristuksen henki. Ja Kristus on Jumalan poika. Eli me ollaan Jumalan omaisuus kansaa. Me ollaan pyhiä. Me ollaan pyhiä ja me ollaan vanhurskaita. Ja vanhurskas tarkoittaa Jumalalle kelpaavaa. Ja ajattele tätä joka päivä, joka hetki, että minä olen pyhä ja vanhurskas. Jeesuksen Kristuksen, pääsiäisen Herran, työn tähden, minä olen pyhä ja vanhurskas ja hänen henkensä minun sisimmässäni muistuttaa tästä uudestaan ja uudestaan. Mitä tahansa sinun elämäsi tapahtuu, kuinka suuria ongelmia vain, mitä mahdottomuuksia tahansa, mikään ei ole verrattavissa siihen autuuteen, siihen ihanuuteen, että sinä olet vanhurskas. Että sinä kelpaat Jumalalle, että hän pitää sinusta huolen, että hänen rakkautensa, että hänen valtavuutensa tulee ja koskettaa. Palaan vielä siihen Edwiniin eli Ediin. Meillä on valmistella semmoinen ryhmä nuoria, jotka me lähdetään syksyllä Intiaan evankelioimaan. Me ollaan nyt niin kuin valmisteltu sen ryhmän lähtöä, tai siis sitä semmoista hengellistä valmiutta. Ja kun tällä viikolla mä rukoilin yhdessä sen ryhmän kanssa, niin mä ajattelin, voiko tämä olla totta? Voiko tämä olla totta? Että nämä nuoret, jotka ei ole vastikään tulleet tuntemaan Jeesuksen. Ja kun ne rukoili toistensa puolesta ja profetoi, niin se oli niin tarkkaa profetiaa, niin kuin yksityiskohtaista, niin rohkaisevaa, niin täynnä semmoista auktoriteettia ja voimaa. Mietin siinä, että ajatelkaapa, tai siis ajattelin silloin, että jos seurakunnan kokoukset olisivatkin tämmöisiä. Ja niinhän ne alkuseurakunnan kokoukset olikin. Ihmiset tulivat sinne ja he janosivat pyhän hengen suuruutta, valtavuutta ja he kaipasivat olla siellä. Oli jano olla kristittyjen kanssa yhdessä, kun oltiin yhdessä, saattoi tapahtua mitä vaan.
pääsiäisenä mä sain yllättäen lahjaksi kesken pääsiäistilaisen Jouko Ruohomäen kirja, jossa hän kuvaa karismaattisuuden historiaa ihan sieltä alkuajoista, paksu kirja. Luin sitä pääsiäisyönä ja pääsiäispäivän iltana, se ei nyt enää ole pääsiäisyö, mutta pääsiäisen aikaisina yönä. Ja kun siinä kuvattiin eri tilanteita historiassa, missä Pyhä Henki on tullut, kuinka ihmiset ovat täyttyneet ilolla ja onnella ja semmoisella, että nyt mä olen kotona. Ja jotenkin mä tässä haluan haastaa teitä helsinkiläiset. Me haluttaisiin, että tämä Nokia-missio voisi olla monelle teistä koti. Me kamppailemme sen kanssa. Me teemme kaikkemme, että me voidaan täällä jatkaa ja voitaisiin niin kuin tuoda sitä Pyhän Hengen elävää todellisuutta, jota me ollaan saatu maistaa. Me ei haluta olla siitä vaiti. Me ei haluta vaan niin kuin jättää, vaan ainakin mulla on sydämessä tuska niin kuin tämän kaupungin puolesta. Teki tuska sen puolesta, että tämä maa, pääkaupunki, tämä, jossa Suur-Helsingin alueella 1 000 000 ihmistä asuu, että evankeliumi ei olisi piilossa, että evankeliumi voisi tulla elävänä todellisuutena tähän maahan, tähän kaupunkiin, niin että me voitaisiin maistaa Jumalan hyvyyttä, olla hänen läsnäolossaan ja olla niin kuin myös seurakunnassa tai tämmöisessä hengellisessä yhteydessä. Jotenkin sellaisessa niin kuin vähän taivaallisissa. Maistaa hänen hyvintä, iloita siitä yhdessä, rakentua yhdessä ja lähteä sitten kaikkeen maailmaan viemään sanomaa eteenpäin. Ja siinä hän antaa armonsa lahjat. Tänään mä uskon, että koska mä tästä puhun, niin tänään moni rukouspalvelussa täyttyy hengellä. Ja saattaa olla, että muutama teistä alkaa puhua kielillä ensimmäistä kertaa. Kielillä puhuminen on sitä suhteen luomista Jumalaan. On sitä, että hän puhuu salaisuuksia meidän sydämellemme. Hän downloadaa meihin niin kuin taivaan juttuja. Ja sitten kun ne on siellä downloadattuna, niin ei muuta kukaan kuin me rukoillaan. Että Jumala muistuttaa Pyhän Henkensä kautta. Tuostahan mä sulle puhuin. Ja kielillä puhumissa on myös se, jonka mä oon henkilökohtaisesti huomannut, että silloin kun mulla on erityisen haasteellinen tai vaikea tilanne, niin Jumalan henki panee tai rukoilee minussa. Mä tunnen sen, kuinka se kielillä puhuminen, se tapahtuu siellä sisällä. Ja monesti kun jotenkin etsii Jumalan kasvassa yöllä, tunnen sen, kuinka se henki pulppuaa siellä sisällä. Se on kuin lähde, joka tuo esille niin kuin sellaista virvoittavaa hänen läsnäolonsa, hänen voimaansa, sitä kaikkea, että tuntuu siltä, niin kuin Pietari sanoi, tämä on sitä. Tämä on nyt sitä, mitä kirjassa sanotaan. Nyt me elämme todeksi sitä, mitä kirjassa sanotaan. Kirja ja todellisuus on sama asia. Hei, ei ole vaan, että Raamattu kaukana, vaan Raamattu tässä ja nyt. Raamattu minussa, Raamattu sinussa, Raamattu meissä, Raamatun todellisuus niin elävänä, niin rikkaana, niin maukkaana, niin ihanana, että me voidaan palvella toinen toisiamme ennen kaikkea. Meidät kristityt on kutsuttu tähän maailmaan sitä varten, että me ei olla tässä tämä maailmasta, mutta me ollaan tässä maailmassa. Ja meidän tehtävämme on julistaa evankeliumia. Mutta se ongelma on se, että jos ei sua julistututa, jos ei sun tee mieli julistaa, niin mä haluan, että sä kysyt sydämestä, mistä on kyse. Koska henkilö, joka on, saa olla Pyhän Hengen täyteydessä. Niin hänen tekee mieli julistaa, häntä julistututtaa. Jos ei sinua julistututa, niin tänään
Pyhä Henki panee sut julistamaan. Hän täyttäköön sut voimalla, täyttäköön sut läsnäolollaan. Ajatelkaa mitä, onko tänään lauantai? Eilen illalla meille kävi siellä Nokia Mission tilaisuuksessa. Me oltiin vastuunkantajan kokous loppumassa. Ja jostain syystä, kun me oltiin puhuttu siitä Pyhän Hengen todellisuudesta, me ruvettiin puhumaan paljon Lapista. Moni käytti puheenvuoroja, että Lappi on tärkeä, että Pyhä Henki tulee niin kuin ilmenemään Lapissa voimakkaasti ja siellä tulee Pohjois-Kalotin alueella herätystä. Moni oli samaa mieltä. Me muisteltiin niitä asioita, milloin jotain sen kaltaista on tapahtunut. Se oli keskustelun aiheena siinä. Istuin etupenkissä ja yksi veli koputti selkäästä. Mä tiedänkin, että puhun kielillä, mutta monenlaisia kieliä. Mun kieli yksi muistuttaa vähän niin kuin saamea. Mä pyysin hänet eteen ja mä sanoin, että puhu nyt sillä kielellä mä tulkkaan. Koska kielillä puhumiseen liittyy myös tämä, että Raamattu kehottaa meitä pyytämään myös lahjaa, että me voidaan tulkita niitä kieliä. Koska ne ovat ihmisten ja enkelin kieliä ja toiset kielet sellaisia, joita emme tunnisteta. Niin tämä veli puhui ja mä tulkkasin aika pitkään ja mä koin, että se oli voimakasta. Ja kun se, just kun me oltiin niin kuin lopettamassa, niin yksi nainen sieltä perältä huusi, että tuon saamea. Tuon sitä, mitä poromiehet puhuvat pohjoisissa. Siihen loppui meidän kokouksemme. Ei enää ylistetty ja lähdettiin vaan pois. Mä sitä nyt tiedän pyhään hämmennykseen. Holy confusion. In English. Ja sen jälkeen vielä siinä muutaman kanssa juteltiin muun muassa tämän kaverin kanssa. Ja hän sanoi, että mulla on semmoinen tunne, että mä julistan tällä kielellä vielä tuolla pohjoisessa. Ja mäkin ymmärrän, mitä mä sanon. Mä sitten, joo, näin on. Tulee olemaan lopun ajan herätys, joka menee nopeasti yli koko tämän maailman piirin. Tapahtuu yliluonnollisia asioita. Enkelit lähtevät korjaamaan satoa, mutta me kristityt, meidät puetaan niin suurella voimalla korkeudesta ja niin suurella semmoisella valtuutuksella. Ja me saamme puhua sellaisia kieliä, we can speak that kind of languages we don't know. God is just teaching those to us. So that we are very effective. We can do so much when we know languages. Ja mä kysyn sulta, rakas ystävä täällä Helsingissä. Oletko sä valmis tämmöiseen? Nimittäin, jos käytän tämmöistä vertausta purjeveneestä, niin Jumala laittaa sun purjeveneeseesi isommat purjeet. Sellaiset, että kun hänen henkensä puhaltaa, niin sä olet ja sä menet, niin kuin Raamatussa sanoo, että henki puhaltaa missä ja milloin tahtoo. Ja te kuulette sen huminan. Tiedä, minne se menee, mistä se tulee. Ja niin on jokaisen hengestä syntyneen laita. Niin se Raamatun kohta jatkuu. Eli meistä tulee tämmöisiä purjehtijoita, jotka menee maailman ääriin. Ja jolla ei ole vain ilosanoma, vaan on riemu-uutinen. Ja ajatelkaa, miten mahtava asia on, että ei ole vaan niin, että
ne vakuutetaan sanoilla, vaan ne vakuutetaan olemuksellamme. Pietari sanoi, look, tämä on sitä. Hän tulee niiden 11 reppanan kanssa. Tai ne 11 reppanaa tulee, jotka on kokenut kaikenlaista, oppimattomat miehet. Ja kaikki on, niin kuin jos maallisesta näyttää, että ne ovat ympäripäissään. Sitten Pietari vastaa, this is it, that is. Tämä on sitä nyt. Miten outo ja kummallinen tilanne. Mutta ajatelkaa, tuosta hetkestä tuhansia ihmisiä tuli uskoon. Ja sen jälkeen lähti semmoinen vyöry, niin kuin Ruohomäki todistaa, että melkein koko sen aikainen maailma sai hetkessä kuulla evankeliumin. Kun pyhä henki ja hänen voimansa on läsnä. Silloin ei aika ole mitenkään, niin kuin, eikä semmoiset käytännön asiat eivät ole mitenkään este. Ja jos me ei osata sen kansan kieltä, niin hän opettaa. Jos me ei osata sen kansan tapoja, hän opettaa. Jos me ei tulla toimeen, niin hän opettaa siinä. Otetaan vielä tuttu kohta, jonka mä oon jostain syystä monet kerrat täällä Helsingissä palannut. Ilmestyskirja 19. Sen jälkeen minä kuulin ikään kuin kansojen paljouden suuren äänen taivaassa. Miten kansojen paljouden suuri ääni tulee? Sillä tavalla, että sinä saat lahjaksi Jumalalta sen, että sinä voit evankeliuda, sinä voit viedä sanomaa eteenpäin. Jae 2. Anteeksi, tämä vielä jäi yksi jatkuva. Taivaassa sanovan, hallelujaa, pelastus, kunnia ja voima on Jumalan meidän Jumalamme. Näitä kolmea asiaa. Lopun ajan seurakunta saa kuuluttaa. Se saa kuuluttaa pelastusta. Pelastus on jotenkin epäselvä asia monelle. Mutta hän haluaa, pyhä henki, tehdä lopun ajan seurakunnasta pelastuneen seurakunnan, pelastavan seurakunnan, pelastustietoisen seurakunnan. Sen, josta äsken puhuin, vanhurskaa. Joka iloitsee, sydämessään iloitsee jatkuvasti vanhurskaudesta. Se seurakunta kunnioittaa Jumalaa. Se ylistää, palvoo häntä. Se korottaa hänen nimeään. Se on ihmeissään hänen suuruudestaan, hänen väkevyydestään, voimastaan. Se seurakunta ei lakkaa ihmettelemästä Jumalan mahdollisuuksia, Jumalan suuruutta. Sillä mitä korva ei ole nähnyt, mitä silmä ei ole nähnyt, mitä korva ei ole kuullut, sen Jumala on valmistanut hänen omilleen. Hän tahtoo näyttää meille jotain niin suurta siitä, mikä on hänen kunniansa. Se kloorikunnia. Vuosia sitten olin jossain konferenssissa Yhdysvalloissa, jossa oli tällainen lady, joka on sitten kuollut jo kauan sitten, joka puhuu koko ajan kunnia, kloorista. Ja se oli, ja sitten hän sanoi, että miten se hänellä ilmenee, että minä tanssin. Tämä lady oli iso leidi ja hän tanssii. Sitten hän kysyi ihmisiltä, että tiedättekö, miten minä voin tanssia lentokoneessa? Niin hän sanoi, että minä menen lentokoneen vessaan ja tanssin siinä. Ja hän sanoi näin, että
Mä sanon tämä englanniksi, sitten mä sanon sen suomeksi sitten. Praise until the worship comes. Worship until the glory comes. And then stand in the glory. Ylistä niin kauan, että palvonta tulee. Palvon niin kauan, että kunnia tulee. Ja sen jälkeen seiso kunniassa. Tänä iltana tuo Jukka on saanut kunnian seisoa, armon seisoa kunniassa. Seisoa Jumalan läsnäolossa. Siinä on meille esimerkki siitä, että Jumala haluaa tänä iltana meistä monia. Hän on laittanut tämän nyt tällä kertaa tämän Jukka Monosen meille esimerkiksi. Me voimme kadehtia häntä. Sekin on oikein, kun kadehtaan Pyhän Hengen läsnäoloa. Me tarvitsemme hänen voimaansa, hänen läsnäolonsa näinä aikoina. Pelastus, kunnia ja voima. Jumala tekee meistä kristityistä voimakkaita. Ihmeet ja merkit seuraavat evankeliumia. Sairaat paranevat. Riivaajat lähtevät pois. Kun meillä on tämmöinen viikonloppu ollut missiossa. Meillähän on nyt tänäkin viikonloppuna monta tilaisuutta, siellä sun täällä. Niin musta on niin kuin kiva päivä, että tekstiviesti ihminen. Kun tulee niin kuin viikonlopun jälkeen tekstareita sieltä, että meillä oli aivan mahtava tilaisuus siellä. Pyhä Henki oli läsnä. Tai että siellä yhtäkkiä riivaajat lähti, kun me rukoiltiin. Ja tiedätkö, kun niitä viestejä lukee, niin tuntuu siltä, että mehän ollaan ihan Raamatun ajassa. Ja nyt me ollaankin Raamatun ajassa. Raamatun profetiat aukeavat nyt. Jumalan Pyhän Hengen niin kun inspiroimena me saamme näkyjä ja ilmestyksiä. Meille tulee revelationia, meille tulee ilmestystietoa siitä, mitä Jumala Pyhän Henkensä kautta teki. Noustaan kaikki ylös ja pyydän ylistysryhmää tänne. Tuossa sanottiin näin, että halleluja, pelastus, kunnia ja voima on meidän, on Jumalan. Ja sitten tässä on pilkku, meidän Jumalamme. Meidän on aika helppo käsittää se, että tai jotenkin kuvitella ainakin, että Jumalan on kunnia. Mutta Jumala on vielä vähän semmoinen kaukainen käsite. Sitten tässä sanot, että meidän Jumalamme. Tänä iltana mä haluan kysyä sulta, että onko Jumala sinun Jumalasi? Onko hän sinun isäsi? Onko Jeesus sinun veljesi? Onko Jeesus sinun veriylkäsi? Jos ei ole, anna hänen tulla tänään sellaiseksi. Anna Jumalasta tulla meidän isä, minun isäni. Sinä, joka et vielä tunne tai tiedä olevasi pelastunut, sinä, joka olet ehkä poikennut pois ja kaipaat takaisin. Sinä, joka haluat olla tällainen lopun ajan uudistunut kristitty. Pyydän, että sä lähdet tähän eteen. Rukoilen lyhyesti sun puolesta.
mä alkaa nyt koskettaa teitä aika monia, sen hän menee henkensä kautta. Ota vaan vastaan, mitä hän sanoo, mitä hän antaa. Hän täyttää nyt teidät hengelle. Sinä, joka et tunne Jeesusta, tai sinä, joka kaipaat nyt, että hän tulee elämäsi Herraksi, lähde tänne eteen. Tule nyt. Ota ystävää mukaan, jos et uskalla. Ja jos olet poikinut pois, niin kuulit tuon Jukan vahvan kehotuksen siitä, että älä jätä nyt, vaan tule, Jeesus kutsuu, tule. Kiitos verestäsi, Jeesus. Jeesus kutsuu, tule, tule. Kiitos. Kuule tämä iankaikkinen kutsu, kuule tämä isän kutsu, kuule. Kiitos rakkaudestasi, verelläsi minut lunasi. Siellä on vielä ihmisiä, joka kamppailee, tule. Kiitos verestäsi, Jeesus. Tule. Kiitos, minut pelasti. Jumalan rakkaus on täällä. Tule! Tule! Verelläsi minut lunasti. Nyt on aika antaa elämänsä. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Anna hänen elämänsä. Meille pyhän hengen annoit, sitä tahdot. Jeesus kutsuu, tule! Kuule sydämessä sitä kutsu, tule! Tämä tilanne voi muuttaa sun ja muuttaa sun elämän, sillä hän tekee sen. Tervetuloa, tule! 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 Virressä sanotaan, että on riemu, kun saan tulla. On riemu, kun saan tulla. On riemu! Se on siis iloa! Vielä on, jotka kamppailee, tule. Tule. Sä, joka kamppailet vielä, niin älä jätä sitä siihen.
tuu vielä, raivaa tilasi vaan ja tule. Me aloitetaan nyt rukoilla, mutta sä kerkeet tulla. Me aloitetaan vaikka 1 000 000 kertaa uudestaan. Ollaan Pekan kanssa täällä vaikka 5 vuorokautta perän jälkeen tässä näin. No niin. Sano tämmönen lyhyt rukous mun perässäni, Pekka auttaa sua siinä, koska Raamattu sanoo, että kaikki, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla. Sä otat vastaan hänet, kun sä pyydät häntä. Ja kun sä pyydät, niin hän tulee. Ja kun sä pyydät, sä saat sanoa pyytää anteeksi sun syntejä, sitä kaikkea, mikä on. Niin kuin jos Jumala on plus, niin se synti on miinus. Kaikkia sitä miinusta anteeksi, niin että susta voi tulla plussa asiakas. Ei nyt minä. No plussaa kuitenkin. Ja tämä tilanne muuttaa sun elämässä. Siksi että Raamattu lupaa se. Ihanaa, että olet täällä. Sano näin, rakas Jeesus. Rakas Jeesus, annan elämäni sinulle. Annan elämäni sinulle. Palaan sinun luoksesi. Palaan sinun luoksesi. Anna minulle minun syntini anteeksi. Anna minulle minun syntini anteeksi. Ja kuuntele nyt. Jeesuksen palvelina sanon sinulle, että Jumala armosta Jeesuksen Kristuksen tähden antaa sinulle sinun syntisi anteeksi. Ja tämän syntiesi anteeksi antamuksen minä julistan sinulle Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Mä toivon sellaista, että ystävät lähdette ja menette näiden ihmisten taakse. Ja mä ihan lyhyesti vaan samalla kosketa ja siunaa. Olkaa sinä. Sinä. Nimessä on vapaus, on nimi yli muiden. Nimessä on elämä, on nimi yli muiden. Nimessä on pyhä, on nimi yli muiden. Nimessä on ikuinen. On nimi yli muiden. Nimessä on vapaus. On nimi yli muiden. Nimessä on elämä. On nimi yli muiden. Nimessä on ihä. Nimi yli muiden. Nimessä on ikuinen. On ystävä teillä vieressä, te saatte, ystävät auttaa teitä eteenpäin, kertoo miten päästä. Jesus, nimi Jesus.
Kiitos Herra kaikista näistä kiitosaiheista, rukouspyydöstä ja rukousliinoista. Kiitos siitä, että sä kosketat Jeesus rakas. Kiitos siitä, että sä vaikutat Jeesuksen nimessä. Nyt mä haluan, että jotenkin, että Herra saisi täyttää teidät hengellään. Mä pyydän, että jotenkin, jos saan pyytää, niin vaikka näin, että laitetaan kädet ylös ja pyydetään yhdessä. Sano mutta vaikka mun perässä, rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Kiitos, että sinä olet tehnyt kaiken minun puolestani. Kiitos, että sinä olet tehnyt kaiken minun puolestani. Rakas Isä Jumala. Rakas Isä Jumala. Kiitos Jeesuksesta. Kiitos Jeesuksesta. Kiitos, että Jeesuksen tähden minunkin synnit on anteeksi annetut. Kiitos, että Jeesuksen tähden minunkin synnit on anteeksi annetut. Isä Jumala. Isä Jumala. Lähetä pyhä henkesi nyt minussa. Lähetä pyhä henkesi nyt minussa. Kristusta kirkastamaan. Kristusta kirkastamaan. Tule pyhä henki. Tule pyhä henki. Tule. Tule. Nyt ottakaa vastaan. Hän täyttää teidät hengen. Sinä, joka puhut jo kielillä, niin ala puhua kielillä. Sinä, joka et ole puhunut ennen kielillä. Sä huomaat, että sun kielen kannat kirvoittuu. Ja yhtäkkiä sieltä lähtee uutta puhetta. En tiedä, onko se saamea vai aramea vai enkelien kieltä vai mitä, mutta hän haluaa täyttää sut. Hän haluaa puhua sulle. Hän haluaa, että sinä puhut hänen kanssa. Täyttyilkää hengellä. Tämä on sitä. Mutta teille annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, toinen tiedon sanat samaan hengen vaikutuksesta. Toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Toinen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profeetoimisen lahjan, toinen lahjan arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Mutta kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Jeesuksen nimessä tapahtukoon tämä nyt. Menkää sinne Jumalan pyhyksi. Kertokaa hänelle ikävänne ja toiveen. Hän täyttää ja haluaa täyttää läsnäololla, voimalla, rakkaudella, ilmestyksen hengellä, uskon hengellä, toivon hengellä.
sydän laulaa näin. Sä mulle rakkain oot, Herra, sua ylistään. Sydän laulaa näin, sä mulle kaikki oot, Herra, ei kultaakaan hopeaa, sua Jeesus voi verrata, oot kalleinta, mitä omistaa. Sua tahdon aina palvella, sua ylistää, sydän laulaa näin, sä mulle rakkain oot, Herra, sua ylistää, sydän laulaa näin. Mulle kaikki on, Herra, ei kultaakaan hopeaa, sua Jeesus voi verrata, oot kalleinta, mitä omistaa. Vain sua tahdon aina palvella, ei kultaankaan hopeaa. Sua Jeesus voi verrata, oot kalleinta, mitä omistaa. Sua tahdona palvellaan, ei kultaakaan hopeaa. Sua Jeesus voi verrata, oot kalleinta, mitä omistaa. Vain sua tahdon aina palvella. Pyydän Martti ja Saaraa tänne eteen. Ja sitten mä pyydän Martti ja Saaraa jälkeen kaikkia teitä Helsingin Nokia-missiolaisille, joilla on kyltti tässä rinnassa, niin tulkaa te kans tänne. Tuuko sinä, Jukka, tänne? Olkaa te tässä näin, niin tässä täällä laita. Näin, tässä näin. Noin. Laiten. Ja ottakaa kädestä kiinni toisia sillä tavalla. Sitten mä pyydän, että
Mene tiukka ihan vaan sillä, että et mitä muuta kuin kosketat vaan sillä tota. Ja tota, mä pyydän, että te rukoilette tämän arvokkaan joukon puolesta. Ole hyvä, Jukka, ihan vaan. Kiitos, rakas Jeesus, tästä joukosta, jonka sä oot antanut sun evankeliumin viemistä varten tässä kaupungissa. Herra, kiitos siitä, että sä siunaat kaikkia. Kiitos siitä, että sun osallisuutesi, sun impartations tulee tämän joukon ylle. Nyt ja he saavat jotenkin, Herra, sä kiität heitä siitä työstä, siitä kaikesta, mitä he on saanut olla tekemässä. Ja saavat tehdä tästä eteenkin päin. Herra, kiitos siitä, että sä olet kutsunut meidät viemään evankeliumia eteenpäin. Tule, Pyhä Henki, itse kunkin päähän. Täytä heidät voimallasi. Täytä heidät hengelläsi. Kiitos, että sä kosketat ja täytät sun. Hän vaan täyttää teitä, ottakaa vaan vasta. More of his anointing, his presence, he will anoint you. Se mitä me nyt tehdään, me opittiin se siellä pääsiäisenä, me halutaan nyt tehdä se teille tervehdyksenä. Tällä kertaa meillä tässä tilassa ei ole semmoista normaalia rukouspalvelua, mutta meillä on sellainen tulitunneli. Ja mä kerron, miten se tapahtuu. Se tapahtuu niin, että meidän vastuunkantajat tulee näin tähän, että ne on toinen toistensa vastaan, että tulee semmoinen, ja sitten tulee semmoinen pitkä kuja, jossa on aina ihminen toinen toistaan vastaan. Se alkaa tuolta ja loppuu tähän. Ja tämä väki, joka on nyt on jo saanut Pyhän Hengen impartationia, niin siunaa sua. Ja meidän kokemus tuolta Tampereelta oli tästä tulitunnelista, että moni henkilö täyttyi niin Pyhällä Hengellä kuin ei koskaan. Ja siellä oli moni tämmöisiä, mitä Pekkakin kertoi, että hän joutui vaimonsa kantamaan pois sieltä. Mä haluan, että me tällä tavalla Nokia Mission Helsingin väki siunataan teitä ja pyydetään, että Pyhä Henki, Jumalan Pyhä Henki tulee ja koskettaa sua. Nyt mä pyydän, että te lähdette ja muodostatte tähän kaksi riviä. Sieltä. Aloitetaan tuolta, että tähän suurin piirtein päättys. Tulkaa tänne päin, muodostaa yksi tunneli vaan. Olkaa te, Saara ja Martti, siinä päässä sitten. Siinä. Sitten me ollaan Jukan kanssa vielä ihan tuossa päässä. Välttämättä ei tarvitse käsi.
käsiä pitää näin, te voitte sitten vaan niin kuin siunata sillä tavalla sitten. Ja hei, semmoinen, että rukoilkaa voimallakaan. Jeesus, kosketaan, että siis jokaisen kohdalla pyytäkää sitä, että Herra koskettaa. Ja te miehet, joita olette siinä välissä, niin katsokaa aina sillä tavalla, että jos jotain kulkijaa rupeaa horjuttamaan, niin ottakaa ja johdattakaa eteenpäin. No niin, tulitunneli on nyt valmis. Ja tuolta kautta mennään sisään täältä ulos. Ja sitten saa mennä kirjapöydälle ja ostaa sieltä kaikkia tuotteita. Jumala teitä kaikkia siunatko, tulkaa käenkujalle. Kiitos tästä paikasta, Herra Jeesuksen nimessä.